Me ollaan täällä ravintola Kiltakellerissa, täällä Helsingin keskustaa Boulevardissa, vanhan kauppahallin toisen puolella sisäpihalla, ja me ollaan täällä semmoinen yli 200 vuotta vanhan rakennuksen tiliseinällä ja hyvä juhlipaika ja tosi kiva tunnelma. Mä oon Roope Tuominen, mä oon kokkina ravintola Kiltakellarissa Sodexolla. Sodexolle mä päädyin tämän ravintola Kiltakellarin vanhan keittiömestarin kautta. Tulin tänne ensin harjoitteluun. Menin täällä harjoittelussa 3 kertaa ja sitten tulin valmistuttuani. Itse asiassa ennen valmistumista tulin tänne henkilöstövuokrauspalvelun kautta tekemään vuoroja, jonka jälkeen multa kysyttiin, että haluatko tulla Sodexolle töihin. Mun nimi on Liiket Andreas. Mä oon täällä ravintola Kiltakellarissa vuoromestari. Tänne Sodexolle mä tulin itse asiassa sen toinen Saksan ammatin kautta vaihto-opiskelijana tänne Suomeen ja olin täällä 1 kuukausi töissä Sodexolla ihan keittiön puolella. Ja sitten sieltä kautta samaan aikaan mä päätin, mä muutan tänne Suomeen. 8 vuotta mä oon nyt ollut Suomessa ja hyvin on viihtynyt myös tänne. Ja mä tykkään siitä, että joka päivä on vähän erilainen. Tai ei oo koko päivä istumatyö ja napata tietokoneen. Saa tehdä sellaisia ruokia, mitä ei ole ikinä edes melkein kuullutkaan. Myöshän siitä, että mä voin tehdä töitä käsin kanssa. Eli näkee sen ruoan lautasella. Mä voin koskea siitä, mitä mä oon tehty. Sitten kun se vaan näyttää hyvältä ja tai meidän puolelle enemmän siitä, että voi maistaa. Se on niinku, siitä tulee tosi hyvä fiilis. Yritetään siis tehdä asiakkaalle tosi hyvä ravintolakokemus täällä. Et näin lounasaikana ja sitten tietenkin niissä yksityistilaisuuksissa. Et kaikki menee niin kuin nappiin ja he ei tarvitse huolehtia mistään. Joka päivä yritetään tehdä parhaat ja joka päivä parannetaan ruokaa. Ja niistä oppii tuntemaan omat asiakkaansa, niiden kanssa tulee juteltua. Ja sitten kun sä muistat pieniä yksityiskohtia heidän jutuistaan, mitä he on kertonut, niin se on jotenkin niin hyvä huomata, että miten heillä on hirveän paljon parempi niin kuin mieli, kun sä muistat esimerkiksi, koska heidän lomat alkaa tai muuta. Niin siitä tulee itsellekin tosi hyvä mieli, koska suosittelen, mä oon ollut 10 vuotta. Meillä on tosi mahtava työporukka, että kaikki on niin kuin kavereita keskenään. Se on myös parasta.